Jaakko. Saiskos tiedustella neidon nimeä? Hauska tutustua, Mari. Haluaisitteko te... Anteeksi. Minun täytyy käydä vähän kostuttamassa kurkkuani. Pieni hetki vain. Kauas nuo kivut on jatkuneet? Parisen kuukautta. Ja ne säteilee jalkoihin asti? Joo. Katsotaas. Joo. Jos voisitte käydä kyljelleen. Ja sitten pitäisi saada housuja vähän alemmas. Selvä. Vielä vähän alemmas. Sillä tavalla takapuoli tulee näkyviin. Aha. Mä voin auttaa siinä. Kiitos. Sandarin liukuvoide. Tuntuuko sitä normaalilta? No ei se nyt kovin normaalta tunnu, jos toisen sormi on perseessä. Tai että onko teillä tuntoa siis siellä? Kyllä on. Hyvä. Sitten voitte laittaa vaatteet päälle. Tässä testattiin siis sitä, että onko syntynyt leikkaushoitoa vaativaa hermovauriota. Mutta toistaiseksi näyttää siltä, että pärjätään fysioterapialla. No anteeksi, että mulla nyt saattaa olla aivoleikkaus tulossa. Ja anteeksi, että mä yritin saada sut unohtaa sen. No unohtaminen se on kyllä osattu tässä suhteessa. No onko sun mielestä meillä ollut tällaista, ennen kuin mut diagnosoitiin? Häh? Mitä jos viittomisen kautta äitiskin rupeaa pitää sua ihan outona? Tuu kotiin, kun on saanut Bigfootin Vilmille. Voi kertoo! Voi kertoo! Apinoille!